Autenttisuus syntyy monipuolisista näkökulmista ja myöskin kun asiaa tarkastellaan eri rooleista. Usein kun oppituntia rakennetaan tai sisältöä lähdetään tuottamaan, niin tuotetaan yksi oppi, katsotaan aineistoa yhden oppikirjan näkökulmasta tai www-sivujen tai lehtiartikkelin. Mutta jotta saadaan tämmöinen monimuotoinen näkökulma useammasta näkökulmasta, niin tarvitaan rikas sisältö, rikas tausta-aineisto. Vaikka tehtävä voisi koota 4 oppikirjan näkökulman ja pyytää opiskelijoita vertailemaan, mitä noissa oppikirjoissa asiasta sanotaan. Ja tästä tehdään analyysiä ja synteesiä, rakennetaan tietoa yhdessä. Toisaalta oppiminen voi vaatia sitä, että siellä on tiettyjä lähtöaineistoja ja sitä aineistoa opiskelijoiden etenemisen mukaan sitten rikastetaan, eli se ei etukäteen olekaan se monipuolinen näkökulma valmiina. Ja asiantuntijoitahan saadaan, varsinkin sitten kun oppijat ovat vähän vanhempia, niin siitä, että kootaan noilta oppijoilta erilaisia näkökulmia tai pyydetään asiantuntijoiden haastatteluja, josta syntyy erilaisia lähestymistapoja asioihin. Lähtökohtana tosiaan voi olla sekin, että asetetaan oppimiselle tavoitteet ja opiskelijat sitten itse omaan tahtiinsa tutustuvat asiaan ja tuovat siihen erilaisia sisältöjä, tällaisia field-caseja, joissa mennään museoon tai tiettyyn paikkaan. Opiskelijat keräävät sitä tietoa, taustaa omista kokemuksista lähtien. Sitten tämmöiset moniammatilliset tiimit, jotka voidaan myöskin koota vaikkapa eri luokalta opiskelijoista, jotka pohtivat asiaa. Silloin syntyy monenlaisia näkökulmia. Asiaa voidaan tarkastella eri oppiaineiden näkökulmasta. Kootaan tietoa vaikkapa sokerista, mitä se on, mihin sokeria käytetään. Siinä voidaan kemian, fysiikan, maantieteen, kotitalouden näkökulmasta koota erilaisia aineistoja. No myöskin monialaisuutta tulee, kun otetaan erilaisia rooleja oppimiseen. Se voi olla niinkin yksinkertaista, että otetaan tiimit, joissa yksi on kertoja, joka kertoo omia kokemuksiansa tietystä asiasta. Toinen kirjoittaa muistiin noita kerrottuja kokemuksia ja kolmas ryhmässä tekee kysymyksiä. Ja vaihdellaan näitä rooleja, saadaan ihan erilainen näkökulma asiaan. No tänä päivänä pelit mahdollistavat hyvinkin erilaisten roolien ottamisen ja sisällön tuottamisen. Näitä pelejä alkaa olla aika paljon, joissa voidaan asioita oppia eri roolien kautta. Kirja on aina luovuttamaton tiedon lähde, mutta tänä päivänä, niin kuin Leena toi tuossa esille, niin se rikas tieto ja aineisto löytyy myös hyvin paljon netin välityksellä. Haluatko tätä kommentoida lisää? No, tämähän on totta, että netistä löytyy tällä hetkellä asiantuntija kommentteja videoina, blogeina, kirjoituksina ja asiantuntijatyöskentelyä eri näkökulmista voidaan seurata. Sieltä löytyy myöskin autenttisia tilanteita vaikkapa kuumatkalta tai jostakin luonnon olosuhteiden tutkimuksesta, tulivuorista, meristä, melkeinpä mistä vaan. Elikkä netti on todellakin erittäin elävä, rikas aineisto. Ja siellä toisaalta eri rooleista katsottuna myöskin opitaan kriittisyyttä ja aineistoa tulkitsemaan ja löytämään sille ehkä myöskin paljon kysymyksiä, mutta myöskin kriittisiä kohtia. Erään opettajan kommentti projektista vuosien takaa.
moniammatillista näkökulmaa lisään jatkossa siten, että tarkastelemme ongelmaa eri rooleista käsin. Ja näihin rooleihin voi liittää myös kehyskertomuksia, jotka voivat tuoda semmoisen mielekkään, luoda mielekkään kokonaisuuden asioiden tarkasteluun. Kysymyksiä vertaisoppimiseen monipuolisista näkökulmista. Miten luon oppijalle aitoja mahdollisuuksia toimia moniammatillisesti? Miten rakennan monipuolisia oppimistehtäviä?